Niki, tervetuloa meidän päivään tänään. Tämmöiseen sademyrskypäivään. Siellä nyt rupeaa vähän tuulemaan näköjään ja satetta ei vielä ihan ole, mutta se taitaa tuossa kohtuulla. 3 pisaraa näytti toi säätiedotus, että taitaa tulla ihan kunnolla sitä vettä. Sen verran vilakka on ollut tosiaan, että sain pitkästä aikaa pukea päälle tämän mun villasolmumekon, minkä mä tein silloin viime talvena tän. Et nyt on sen verran vilakkaa, että tää on ihanan lämmin. Että kyllä se huomaa, että syksy on todellakin tullut. Siis tuolla ulkona saa pukea niin kuin kaikki vaatteet päälle, joku ei ole vielä tottunut siihen kylmään. Nyt niin kuin välillä oikein miettii, että miten se talvipakkasilla sitä tarkenee, jos nyt jo palelee näin paljon, mutta kyllähän se keho onneksi siihen tottuu sitten, että se ei ole enää sitten niin vaikeaa talvella. Tai ei tarvitse niin kuin suhteessa enempää pukea päälle kuin nyt. Joo. Mulla oli eilenkin tarkoitus mennä tuonne pihalle asiakkaan jälkeen siivoamaan sitä puutarhaa. Manu on hulluna tehnyt siellä sitä jatkon sitä laavuntekoa. Se vähän maalaili niitä tolppia sieltä ja sitten sinne on tehty tosiaan semmoinen puusäilytyspaikka sinne taakse. Ja sitten se fiksasi nyt sitä meidän nuotiopaikkaa. Se eilen teki hulluna siihen semmoista vähän niin kuin telinettä rakensi semmoisista kierrätysputkista, mitä tosiaan sieltä varastorakennuksesta, joka puretti, niin löytyi. Niin niistä semmoista telinettä, että siihen saa lokkipannun päälle. Ja sitten siinä on nyt semmoinen teline, missä on ritillä päällä ja sitten siinä on vielä avotulen paikka. Et se on sen verran laakea nyt se nuotiopaikka. Niin sitä se eilen väsäsi siellä koko päivän. Aivan hirveän kylmä oli. Pakko oli käydä illalla saunassa sitten, kun oli niin kylmä ollut. Ja mulle kävi sitten niin perinteisesti, että sitten en mä sitten kerennyt mihinkään pihahommiin. Että mulla oli täällä sitten tosiaan se asiakas ja sitten mä varmaan söin ja tein jotain markkinointihommaa tai jotain somehommaa ja sitten piti lenkittää Otto ja sitten olikin jo salilla käynti, että eilen oli taas se sali sitten ja tuntui tosi hyvältä taaskin. Vieläkin on siis ihan mahtavaa, me ollaan nyt käyty kumminkin jo varmaan 4-5, ainakin 6 kertaa, eli 6 viikkoa, niin edelleen lähtee mielellään salille ja Otto! Ei tarvita ääntä. Edelleen tosiaan lähtee mielellään salille, mutta ja sit niinku, nyt kun on uusi ohjelma, niin viimeksi tuli vähän paikat kipeäksi, jota ei ole tapahtunut vielä tähän mennessä, että sen verran on uskaltaa tehdä jo isommin painoilla. Ja eilenkin tuli tosi hyvä olo sen jälkeen, kun oli käynyt. Et ihan mahtavaa. Joo, ja sitten se vielä, niin kun mä jatkan smoothin tekoa. Niin, sen verran vielä sanon siitä, että me pyydettiin Manu tekemään meille oma ohjelma, että me mennään sinne keskenämme, niin meillä on nyt huomenna aamuna mennään sitten 3 salille ja Manu tekee meille ohjelma. Mä en tiedä, tuleekohan Mika muuten. Onko Sussu kysynyt? Mutta ainakin me mennään Sussun kanssa, että se tekee meille ne ohjelmat. Niin. Tosi kiva. Pääsee sille ihan oma-aloitteisestikin sitten käymään siellä. Joo, mutta mä jatkan. Smoothie-hommat loppuu. Mulla on vielä Manun smoothie tekemättä tossa. Niin katsotaan, mitä tänään tapahtuu. Mulla on jotain sadepäivähommia tässä tosiaan tiedossa, niin katsotaan, miten nämä päivä etenee. En vielä tiedä ihan tarkkaan. Palataan kohta. Tulikin äkkilähtö hakee Lessismuoren pakettia tuolta, se olikin tullut. Meillä on yksi tilaus odottamassa.
niin tulikin kiire hakemaan Lessismoren pakettia, kun se on tullut nytte. Meillä oli yksi tilaus tuolla odottamassa yhtä tuotetta, kun se olikin puuttunut. Eikä ollut huomattu pois tästä verkkokaupasta. Ja mä lähden nyt äkkiä hakemaan, että sen saa tänään postiin. Niin, sitä pakettia. Ja mulla oli suunnitelmissa tossa, että mä teen vähän markkinointia tossa täällä uudella paikkakunnalla, kun nyt vaikka nyt ollaankin yli vuosi oltu täällä, niin silti huomaa sen, että jos ei laita tonne puskaradioon mitään ilmoitusta välillä, muistutusta, että hei, me ollaan täällä edelleen, niin sit huomaa, että vähän niinku rupeaa niinku hiipumaan helposti, että vähän niinku unohtuu, että ollaan niinku olemassa. Niin on huomannut, että säännöllisesti kun sinne laittaa vähän jotakin aina silloin tällöin. Mulla nimittäin oli tänään semmoinen päivä, että mulla ei ollut yhtä ainutta asiakasta eilisiltaan mennessä. No mä sit suljin sen kalenterin, että sitten mä teen kaikkea muuta. Että se meillä oli niinku ajatus just tässä, kun ollaan tehdään töitä kotona. Nimenomaan siksi, että jos on niitä tai aina kun on niitä hiljaisia päiviä tai just semmoisia pikkupätkiä siellä töiden välissä, niin voi tehdä kotihommia samalla ja tavallaan, että ei tarvitse kauheasti niinku ootella jossakin, just niinku ennen oltiin aina kaupungissa, kun oltiin siellä keskustassa töissä siellä Jyväskylässä, niin saattoi olla vaikka useampi tuntikin joskus siinä päivällä tyhjää, niin sitten siellä kumminkin pitää kökkiä siellä työpaikalla ja ottaa yksin kotona ihan koko päivän. Nytkin heti kun mä lähden, niin kun tajusin, että okei, mun pitää lähteä, niin se oli heti, että minä mukaan. No mä nyt otin sen taas mukaan, kun ei ole enää niin helle, niin kun kesällä ei oikein voi ottaa mukaan, kun on kuuma, niin ei voi ottaa autoa. Niin, jätin nyt sen, tai otin sen nyt sitten mukaan, että saa tulla vähän katselemaan maisemia ja fiilistelemään. Joo, mä käyn hakemaan tuosta K-Marketin. Siellä on mä otan sinne pakettiautomaattia aina, jos vaan mahdollista, niin sieltä on helppo. Et se yleensä tulee melkein nopeiten, että jos mä tilaan kotiin, niin siinä aina menee vähän kauemmin, että miten sattuu niin kuin omalle. Aha, Sussi ja Mika. Moi! Mä oon menossa hakemaan Lessismoren pakettiin. Ai jaa! Joo. Mitä siellä on? Urisee, moi! Eikö kylmä? Mitä? On. Mulla tehdään vähän pidempää lenkkiä. Johanna lähti justiinsa. Joo, okei. Okay. No niin, justiinsa. Nyt on mun väsynyt. Onko lihakset kipeät? Ei. Ei mulkaan. Mä en muistanut enää. Joo. Mä nukuin kyllä pitkään. Tai siis se oli väsytti aamulla. Mutta... Joo, mä oon nyt jo sika väsynyt. Joo. No sä oot varmasti, sulle vähän eri syytkin. Joo, nyt on selkeästi, nyt ihanaa. Nyt jotain vaan lepputtelua tänään ja huomenna ruvetaan sitä lasten hommaa, sitä työpajaa. Niin. No maanantain katso se. Ai, tulee maanantain se. Se pitää nyt katsoa. Okei. Okay. Huomenna mennään salille. Mieti, tuutko mukaan? Niin, huomen 10:00. Niin. Manu tekee ohjelmat meille kiva. Sitten. Kiva, tosi kiva. Joo, ja katsoo, että montako toistoa tarvii, miten on järkevää ja näin. Joo, nyt oikein. Ai että, me ollaan kohta niin timmis kuin... Niin! Sitä odotellessa. Niin. Joo. Nyt. Mitä? Ollaan nyt jo paljon. Niin. Ollaan me jo paremmassa. Ollaan. Siis kyllähän sen huomaa. Huomaa siis kun eilenkin tekiessä. Ihan eri energiaa. Joo. Te tekee. Joo. Kyllä. Aluksi oli ihan sille apua, että selviinkö mä tästä. Niin. Aivan. Joo. No jatkakaa niin, ette palellu. Siellä on oikeesti tosi niin kylmä. Olipa hauska, Sussi ja Mika sattu olla just Pyryn kanssa tuossa lenkillä, niin pysähdyttiin vaihtaa vähän asioita. Joo. No niin, mutta mä lähden nyt hakemaan tuon paketin ja sitten mä lupasin ottaa Manulle jotain kahvin kanssa sille sopivaa jotakin, että sit voidaan juoda pikkuset kahvit tuossa, kun pääsen kotiin. Niin. Manu reppänä ottaa siellä kahvihammasta koloittain, kun mä lupasin viiä sinne kahvinkaan jotakin syömistä ja sitten mä jäin suustani kiinni tuolla kaupassa ja höpötin vaikka kuin pitkään. Niin. Nyt mennään vauhilla. No ei nyt voi sen vauhimmalla mennä enempää. Oi vitsi! Koko ajan vuotaa nenää, kun on vähän sellainen vilakka koko ajan. Ei ole vielä tottunut tosiaan tähän
viileämpää keliä. Mut vielä ei sada. Vielä olisi kuiva keli, niin jos kerkeisi siellä pihahommissakin käydä. Täytyypä katsoa. Mut eka juuaa kahvit. Mäkin on nyt ruvennut juomaan vähän taas kahvia. Vähän enemmän. Silleen kupin päivässä, mutta ja semmoisen pienen kukkakupin, ei mitään isoa mukillista nyt kuitenkaan, mutta silleen pikkusen enemmän kuin silloin ihan alkuun, kun mä olin lopettanut ja aloitin uudestaan, niin alkuun mä otin vaan aina sen pari senttiä tonne pienen kupin pohjalle, mutta nyt mä otan semmoisen vajaan kukkakupillisen. Nyt en sen enempää vieläkään. Tässä sulle. Mä jäin suustani kiinni, niin joko sä keitit kahvit. Tuommoisia löytyy. No niin, nyt on kahvit juotu ja Manu lähti jatkaa töitä. Ja mä nyt puran eka tämän meidän paketin ja laitan nämä paikoilleen. Ja sitten vasta teen sen somejulkaisun ja sitten katson, jos vielä kerkeen ulos, mutta tärkeysjärjestys. Tärkeysjärjestys. Värejä. Sitten mä löysin uudet hanskat. Mä haluan testata nää, että mikä koko on sopiva mulle. Katsotaan. Mulla kohta loppuu hanskat ja näiltä sais hanskoja. Niin kokeilen tämän koon, kun sai tälleen yksittäin tilattua. Niin kun näkee, mikä koko olisi hyvä. Nämä pitäisi olla semmoisia, mitä voi käyttää useamman kerran. Nämä on tosi hyvät. Siis mä luulin, että mulla on hyvät hanskat ennestään. Nämä on vielä paremmat. Onpa tosi tämmöiset, niin kuin, tosi hyvä tuntuma ja istuu kuin mitkä. Vau. Wow. Onko näistä väliä, miten päin nämä asennetaan? Katsotaan. Ei kun. Ihan oikein se käteen laittaa. Joo. Ja pitkät varret kuin mitkä. Joo. Ja tää koko on ihan sopiva. Vitsi, kattokapa. Miten hyvä kokoiset ja muotoiset. Mulla jos on liian pienet, niin mulla on aina sormet. Niin kuin, että mä joudun ottaa, nää on nyt M-kokoiset. Ja kinnaamaan nämä sormet, ne tuntuu ärsyttävältä, kun ne eivät tuonne perille asti. Ja sitten tavallaan menee helposti puhki, jos ne on liian lyhkäiset, kun kynnet sitten puhkoo, niin ihan todella hyvät. Vautsi. No niin, näitä sitten, kun vanhat hanskat loppuu, niin tiian koonkin. Pitää varmaan säilyttää tuo pussi, että mä varmasti muistan oikein koon sitten. No niin, kaikki oli jees. Niin kuin pitääkin, niin kuin yleensäkin. Sitten kävin pikaisesti kaupassa, samalla kun hain paketin ravintohiivahiutaleita. Tätä menee aika mukavasti. Sitten otin kookkosmaitoa, kun mä tein sitä yhtä semmoista keittoa, nyt semmoista kasviskeittoa. Se oli ihan törkeen hyvää. Mikähän se nyt oli? Siinä oli niinku porkkanaa, perunaa, bataattia, tuoretta inkivääriä, tuoretta kurkumaa. Ja sitten kokkosmaito, ihan törkeä hyvä oli. Suodatin pussit oli kuulemma loppu. Luomusitruunoita saa tuolta K-kaupasta vähän isompia, niin mä otin niitä pari. Ja sitten mun tämän hetken himo. Keräkaali. Luomukeräkaali. Siis tää on niin hyvä ihan sellaisena. Pala tästä ja rouskista vaan, niin ai että. Nam. Tämä on tämän hetken hitti. Eilen mä tein esimerkiksi salaattiin, laitoin punakaalia ja tätä ja sitten kaikki muut salaattiainekset, niin juustohöylällä silleen saa semmoista tosi ohkasta pientä. Se oli niin hyvää. Mutta siis tämä on oikeasti niin hyvää. Ihan niin kuin tälleen. Mä näytän. Mä yleensä leikkaan tuosta palan. Viipalleen, sitten mä saatan siihen levittää vähän avokadoa päälle. Ja siihen suolaa totta kai. Ja sitten ravintohiivahiutaleita ja tomaattia. Ihan tosi hyvää. Ihan näin.
Mulla on niin hirveä himo tähän nyt. Se on varmaan nyt just niin parhaimmillaan sato ollut. Mutta nyt kamat paikoille ja sit mä teen sen somejutun ja viikkaan pyykit. Mulla on nyt toinen pesukoneellinen kuivumassa ja tossa on toinen ensimmäinen koneellinen nyt kuivana, niin täytyy viikata ne vielä, että saa tota. Joo, ja sitten jatketaan somettamisella. Mä voisin näyttää tän, mikä mulla on tällä hetkellä tää himo tähän kaaliin. Tää on niin hyvää. Jos ei kiinnosta, niin kelaa tästä ohi, jos ei sua kiinnosta tämmönen. Mutta mä menisin nyt tehdä itselleen tämmösen kaalileivän niin sanotusti. Mä teen ihan nyt tästä päädystä, koska se nyt on tässä tää uusi kaali. Niin mä leikkaan, jos se olisi niinku pääty jo leikattu, niin sitten mä leikkaisin niinku semmoisen vähän paksumman, vähän niin kuin leipäviipaleen. Mutta mä teen nyt tämmöisen tästä. Näin. Oho, se ihan. Kieltämättä tämä ei hirveän hyvin pysy aina kasassa, mutta ei se haittaa. Mä otetaan se tuohon oottamaan. Mä teen tämän avokadotahnan tähän ekaksi. Tästä on jo osa otettu tuohon. Mä noottin varmaan leivän päälle tätä avokadoa tästä. Tuon niille vähän kuorta. No. Siellä oli pieni viilto tuossa kuoressa, niin se tuli tänne kyytiin. Laitetaan nämä molemmat tähän. Sitten mä muussaan nämä haarukalla. Mä saan semmoisen tahnan. Tää kannattaa aika pian aina käyttääkin tää avokado, niin se pysyy, se ei niin kauaa säily sitten muhennettuna enää. No. Se on tietysti muussa osa helpompaa, mitä kypsempi se avokado on, mutta mä itse tykkään semmoisesta ei ihan niin kypsästä avokadon mausta taas sitten, niin se on vähän silleen aina haastavampi, että niin kuin pienentää tämmöinen. Tämä ei ole kumminkaan raaka sillä lailla, mutta tämä ei ole semmoinen ihan pehmeä, semmoinen ihan kermanen. Ja sitten nämä avokadotkin on vähän semmoisia yksilöitä nyt. Että nyt mä otin, oli luomuavokadoja, niin mä otin niitä taas. Kun se on vähän se, että avokadohan ei ole ekologisesti kovin hyvä valinta. Mutta mä oon ajatellut, että jospa se vissiin kuluttaa hirveästi vettä. Mutta sitten taas sen rasva on niin hyvä taas. Niin se on taas vähän tämmöinen kaksipiippunen juttu tässä, että aina joutuu vähän miettimään näitä juttuja, että mitenkä
Tässä oltiin aika pitkään, että ei syöty avokadoa, mutta nyt mä otin sen taas mukaan. Mä en sitä ihan hirveästi syö, mutta syön nyt kuitenkin. Niin. Mutta yritän sitten ostaa edes luomua aina, kun vaan mahdollista. Noin, sitten mä vähän puristan tätä sitruunamehua tästä. Sitruunatkin mä tykkään ottaa luomuina, koska sitten sitä voi käyttää sitä kuorta, kun se on luomu. Niin ei tarvitse aina miettiä, että onko tämä nyt luomu vai ei. Ja sitten onhan se parempi. Et ihan kaikkea ei ole aina varaa ostaa luomuna, mutta aika paljon mä ostan kyllä luomuna kuitenkin. Ja sitten jos on joku semmoinen, niin sitten mä vaikka jätän melkein ostamatta monesti. Et nytkin on niinku, no avokaado on luomu, sitruuna on luomu, keräkaali on luomu, nämä on omasta pihasta. Ja sitten toi parsa on kotimainen, se ei ole luomu, mutta se on kotimainen. Niin se. Sitten vaihdetaan alle vähän suolaa. Noin, sitten mä laitan vähän tämmöistä chilijauhetta. Tästäkin mä oon nyt jotenkin tykännyt. Tuo vähän semmoista pientä potkua, toi ei ole kauhean tulista kuitenkaan. Ja sitten mä laitan nyt vähän tätä oreganoa, tää oli viimeksikin niin hyvä. Niin näitä voi sitten vähän oman maan mukaan laitella näitä mausteita. Noin. Ja sitten toi sitruunan määräkin on niinku vähän semmoinen makuasi, että kuinka paljon sitä haluaa laittaa. Se pitää tämän vähän kauniimman värisenä tämän avokadon, kun laittaa sen sitruunamehun sinne, niin se ei mene semmoiseksi ruskeaksi. Se on sitten vähän esteettisempää, kivemman näköistä, mutta kyllä se tuo ihan kiva raikkauden sinne mukaan myöskin. Mutta mä en hirveästi tykkää, että se ei saa liian kirpakkaakaan olla. Ai niin, viimeksi mä kekkasin yhden vielä. Viimeksi mä kekkasin, että tää umamikastike sopii tähän. Kun se ei pysy tossa päällä, niin mä sekoitan sen vähän tähän mukaan. Tää antoi tosi kivan maun tänne. Laitoin vähän tähän mukaan, näin. Näin. Noin. Okei. Sitten voisin ottaa lautasen tollekin. Taas vaikka näin. Eli tuohon tulee tuo avokado. No, noin. Sitten, jos tähän voisi laittaa suolaa vähän ihan tähänkin, jos haluaisi. Se ei hirveästi pysy, mutta mä oon tehnyt tätä samaa myös tuolla kesäkurpitsalla. Kun on ollut tosi iso kesäkurpitsa, siitä tulee tosi kivat leivät, 3 sellaista, niin siihen suola käy tosi hyvin. Sitten tähän mä laitan tätä avokadoa. Tänne jos mun tulee smoothien jälkeen iltapäivällä sellainen nälkä, niin sit mä usein syön joko kesäkurpitsa tai tämmösen kaalileivän. Tää on niin nopea tehdä kuitenkin sille joka välissä, että sit tähän päälle tietenkin ravintohiutaleita, josta sai sitä B-vitamiinia hyvin. Ja sit tää antaa ihanan maun. Tää on yksi semmonen, näin. Ja sitten oman pihan tomaatteja. Mä oon näitä nyt napostellut aina sitä mukaan, kun on kypsynyt. Ihan kaikki ei vieläkään ole kypsiä, mutta kyllä ne siinä koko ajan kypsyy. Nämä on kivoja suupaloja, kun ne on niin laakeita, ei tarvitse silleen purra. Sitten mä oon laittanut näitä tähän näin. Tämmöinen kuvio tänne. Voi laittaa toi tuohon ja sitten vaikka toi tuonne keskelle. Noin. Sitten jos tykkäisi jostain muistakin mausteista, niin tähän voisi laittaa. Tai rukolaa voisi laittaa tai muuta. Mutta tällainen leipä. Kaalileipä. Maistetaan se.
tykkään. Tää on vaan yllättävän hyvää. Ei uskois. Siellä sataa vielä vähän. Mun pitäisi lähteä Otonkaan vielä lenkille tässä aika piakkoin. En tiedä, olisiko nyt hyvä väli, ettei saada enempää. Me lähdetään nyt lenkille Otonkaan. Laitoin ihan saappaat jalkaan, niin ei haittaa, vaikka olisi vähän märkääkin. Tule vaan. Onko tämä nyt se niin sanottu koiran ilma, kun sanotaan? Otto ei kyllä välttämättä tykkää tällaisista keleistä hirveästi, kun täällä ei haise enää koirat ollenkaan, kun on satanut. Niin. Tossa näkee. Mut yleensä se on ihan innoissaan lähes lenkille. Kyllä meidän täytyy pieni pissalenkki käydä. Vai sinnekö lähdetään? Mennään sinne. Ja mä ajattelin, että mä käyn tässä välissä, kun Manu tekee töitä niin lenkillä, niin sitten mä lämmäytän sen ruuan, kun päästään sisälle. Eihän tästä tule mitään. Mennään nyt Otto vähän edes kävellään, kun kerran puettiin ja lähdettiin ulos. Edes pieni. Kiinnostus miljoona. Otto. No niin, mennään. Oi, hyvänen aika. Oi. Hui, kun täällä on kalseeta. Onneksi viikonlopuksi luvattiin vähän lämpenevää. Me sovittiin itse asiassa sunnuntaille, että jos silloin olisi yhtään kivaa keliä sille, että ei saada eikä muuta, niin lähettäisiin Sussu ja Mika ja Iska voisi tulla meille grillaamaan tuonne nuotiolle. Kun nyt se on se laavuhomma valmis, nuotio on valmis, kaikki ne systeemeen, että nyt se on kuulemma aivan valmis, sanoi Manu. Niin. Voitaisiin käydä sisään ajamassa se. Olisi semmoinen laavutuparit. Voiko sanoa laavutuparit? Vai harjakaiset? Eikö harjakaiset ole sitten, kun on kattokorkeus saatu, niin se on vähän eri. Laavutuparit. Eli semmoiset syksyn grilliavajaiset. Eikö? Nuotiopaikan avajaiset. Ei mulla järkikään luista, täällä on niin tämmöstä. Tää keli ei oo nyt ehkä silleen kivin, koska mä puin liian vähän. Jos mulla on tarpeeksi vaatetta, niin ehkä se ei sit haittais. Ei näköjään tuulitakki ihan riitä. Ois pitänyt ottaa toppatakki. Ei nyt ehkä vielä mitään.